Lukiossa on kivaa, että voi valita opiskeltavia aineita enemmän oman kiinnostuksensa mukaan. Voi keskittyä vaikka kieliin, matemaattis-luonnontieteellisiin tai humanistisiin aineisiin ihan oman mielensä mukaan. Ja meillä Mynämäen lukiossa voi valita ruotsin ja englannin lisäksi myös muita kieliä, kuten ranskaa, saksaa, espanjaa, venäjää ja jopa kiinaa. Ja meidän lukio tekee yhteistyötä muun muassa saksalaisen ja espanjalaisen koulun kanssa, minkä ansiosta meillä on mahdollisuus päästä opiskelijavaihtoon näihin maihin. Ja sen lisäksi jo vuosi säännöllisen matkakohteena on ollut myös Lontoa. Ja luonnontieteistä kiinnostuneilla on mahdollisuus päästä Geneven CERNin Euroopan hiukkasfysiikan tutkimuskeskuksen vierailulle. Ja näiden lisäksi meillä on vielä joitakin koulukohtaisia opintoja, niin kuin vaikka teemaopinnot ja mahdollisuus tehdä jopa oma musikaali. Lukio-opiskelu on siis vapaampaa, mutta vastuut on enemmän myös opiskelijalla itsellään.